My mom has accused me of being a bad kid and doing bad. I would lie to them so I could go out and drink, so I'd rely on and alcohol. Tätä poikaa vituttaa se, että se vanhemmat luulee, että tämä poika tekee jatkuvasti pahoja asioita. Ja sit heti perään se sanoo, että se valehtelee sen vanhemmille, että se pääsee polttaa Snoop Doggin lempikasvia vetää kännit. Niin kuin, okei. Okay. Ehkä sun vanhempien puheessa otetaan perään, oot sä ikinä ajatellut sitä? Ei, mut what up kaikille, Sonova täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Mulla on pakko myöntää, että mulla on ihan saatana tylsää, niinku mä oon ollut 4 päivää himassa, tekemättä yhtään mitään, ja se niinku ajaa mut hulluks, ihan oikeesti. Niinku elämä rupesi oikeesti miettimään, että onkohan mä jossain Matrixis. Anyways, mun pointti on se, että jos te huomaatte jotain sekoamisen merkkejä mun videoissa, niin tehkää mulle palvelus ja soittakaa valkotakkiset pojat hakee mut helvettiin täältä. Mut toi on tosiaan Dr. Phil-video, ja tänään mä otan käsitellä tämmöstä pilalle hemmoteltua, tosi ärsyttävää, kusipäistä ja ylimielistä poikaa. Tää poika on straight up suoraan helvetisti ihan oikeesti, joku saatanan paras kaveri tai jotain, koska tää poika niinku manipuloi ja valehtelee sen vanhemmille. Ja sit kun se vanhemmat on silleen, että mitä vittu me ollaan ikin tehty sulle, tiiätsä, että sulla on katto pää päällä, sulla on vaatteet päällä, sulla on ruokaa niinku, että what up, niin sit tää poika on silleen, että anteeks, syy miksi mä manipuloin ja hyväksikäytän teitä on se, että mä rakastan teitä niin paljon, niinku silleen, että okei. Okay. Mut tosiaan, tsekataan miten Dr. Phil hoitaa tän, ja jos te tykkäät tästä videosta, niin sä oot maailman paras ihminen. Ja jokainen tykkää ja saa tietenkin vanukasta, tai jotain, mä en enää oikeesti enää tiedä. Joo, okei, okay, vanukasta. Yes, mut mun puolesta me voidaan aloittaa. I'm almost 18, I'm almost an adult, I don't like having my mom on my butt. You live in this terrible, trash place. You think I wanna live here? I think this place is hell. My mom has accused me of being a bad kid and doing bad. Tää sanoi, että se on melkein 18, yhtä suuri kuin se on melkein aikuinen. Musta tuntuu, että se ei kuitenkaan taida toimia ihan tolleen. Niinku mun mielestä, niinku ihan sama, okei, mä en edes mene tohon asiaan, mut pointti on se, että tää poika on henkisesti 10. Ja sit mä en tiedä, mitä toi poika yrittää. Et aluksi se huutaa sen vanhemmille, kuinka hirveet on asuu niitten kanssa, että se paikka on paskana ja se haluu pois sieltä. Ja sit seuraavassa klipissä vaan niinku uhriutuu ja on silleen, että joo, mun vanhemmat pitää mua hirveen ihmisen ja ne väittää, että mä teen pahoin juttuin, mut mä en oikeesti oo tehnyt mitään niinku. Ketä tää poika koittaa niinku kusettaa? Eikö se tajua, että nämä kaikki klipit näkyy siinä samassa jaksosta jotain? Onko se niinku vittu tyhmä tai jotain? Maybe me getting in your face will help you better understand my pain. All I want you to do is understand my pain. I felt like my mom and dad weren't hearing me out. So as a way to kind of get their attention, I would lie. So I became an habitual liar. He told this ridiculous story of how someone else broke into our house, put a chair in the middle of his room, and okei, eli mietitään hetki tää pojan logiikkaa. Eli se sanoi, että se vanhemmat ei huomaa, että sillä on paha olla, ja sitten se väittää, että sillä on paha olla, mutta se ei kerro sitä suoraan sen vanhemmille jostain syystä, vaan se mieluummin valehtelee sen vanhemmille, että se vanhemmat huomais sitä kautta, että sillä on paha olla. What the fuck? Eli täysko kukaan tätä logiikkaa? Tää on tyhmi juttu, mikä mä oikein kuullu. Niinku mun oikeesti pakko sanoa. Ja sit kun se mutsi oli löytänyt sen huoneesta semmosen lippiksen, missä on niinku hamppulehti, ja se mutsi oli kysynyt, että poltat sä, niinku, että miksi on tämmönen lippis, niin tää poika oli ollut silleen, että no en tietenkään polta. Joku oli murtautunut mun huoneeseen, joskus en mä tiedä keskellä yötä, mä en ollut huomannut sitä, ja tää murtautuja on ottanut tuolin, pistänyt se keskelle mun huonetta ja jättänyt siihen ton hamppulehtihatun. Et niinku, I know, tosi hullu juttu tai siis silleen, mut oikeesti on totta. Ja sen mutsi ei oo vissees kyseenalaistanut sitä tai niinku silleen. Kyllä se tossa äsken oli vähän silleen, että okei, se taisi olla itse asiassa aika, en mä tiedä, keksitty juttu, mut miten se ei oo vienyt sitä testeihin tai mitään, että se on ilmeisesti jossain vaiheessa kuitenkin uskontoselityksen. Niinku musta tuntuu, että pelkästään tossa pojassa on vikaa. Musta vaan tuntuu, että koko perhe on niinku, en mä tiedä, sekasin. This is when I was into smoking hard and drinking hard, so I would lie to them so I could go out and drink, so I'd rely on and alcohol to numb the pain. One of my older friends, his dad grows pot legally. I'd come home smelling like pot sometimes because it's in their house. And my mom would instantly just assume that I was smoking. That's why I got so mad is because assumption kills me. Tää ei vaan tajua sitä niinku, että jos se on valehdellut aikaisemminkin sen vanhemmille siitä, että se ei polta, niin miksi se vanhemmat luottaa siihen nytkään? Niinku se just sanoi, että se friendin faija kasvattaa laillisesti pilveä. Ja mä en tiedä, onko toi laillisesti niinku totta. Ehkä se voi olla, mä en tiedä, mistä toi jäbä asuu, mut siis silti. Ja sit jos se on keksinyt aikaisemminkin semmosen selityksen, että mistä joku yksi hattu on päätynyt sen huoneeseen. Niin miksi se vanhemmat niinku luottais siihen? Tai siis, kuvitelkaa jos teillä olisi vaikka muksu. Ja se olisi jäänyt kiinni siitä, että se on polttanut pilveä. Ja sit se on selittänyt hirveet selityksiä, mistä joku yksi hattu on niinku päätynyt sen huoneeseen. Ja sit sä tiedät, että se hengaa jonkun tyypin kanssa, joka faija kasvattaa pilveä. Silleen, että pistä yksi yhteen, mitä se tekee siellä. Ihan oikeesti. Joo, mä olin vaan pekalla pelaa pleikkaa. Oh my god. Jenkit on hauskoja. Mä rakastan tätä oikeesti. Dr. Phil-videot on parhaat. Mä tykkään reagoida näihin, koska silloin mä tunnen vihdoinkin edes joskus olevani edes vähän viisas. Tai niinku kelatkaa, mä oon vasta 20-vuotias ja mä oon antamassa täällä jotain lastenkasvatusvinkkejä. Tää maailma on menossa huonoa suuntaan. One night I came out of the shower and my arm was kinda red and my mom thought I was doing
And I was like, well, you gotta be kidding me. That's just ridiculous. I definitely do manipulate my parents, but there's a fine line between manipulation and love. Sometimes you have to trick people into showing them that you really care about them. I have manipulated you guys. I'm not saying I haven't. Siis mä en tajun, mikä tää koko jutun pointti on. Miksi tää äijä valittaa, että se vanhemmat ei luota siihen, ja että se vanhemmat luulee, että se tekee kaikkea sketchia paskaa, ja sit sen jälkeen se myötä, että se on manipuloinut niitä ja valehdellut niille, niinku silleen, että niinku, mitä? Mut se oikeutti sen sillä tavalla, että se sanoi, että joskus sun pitää huijaa ihmiset jotain uskomaan, että sä välität niistä jotain. Mä en enää edes tiedä, okei. Mun pää on tosi sekasi tästä videosta. Mä koitan jotenkin ymmärtää tätä poikaa, että niinku, miksi se tekee ja mitä se tekee. Ja miksi vanhemmat ei ole niinku, pistänyt sitä mihinkään muualle, koska ne ei selvästi handlaa sitä. Ja niinku, saatteko te mitään selvää, mitä tässä videossa oikeasti tapahtuu? Mun on nyt pakko kysyä teiltä ihan suoraan. Kommentoi alas, jos sä oot täysin perillä siitä, että mikä näiden ihmisten ongelma on. Ja mitä tää poika hakee tällä ja niinku, ihan oikeesti. Musta tuntuu, että tää poika on suoraan helvetistä. When I rage, it definitely goes up. I'll like be like this. Or I'll like get all up in her face. Never hit my mother. I've never held my fist up in a ball ever at a woman. So don't you ever say that. I've never, ever balled my fist up at a woman. Yes, I'm manipulative because I want you to feel my pain. And not in a bad way, but to understand my pain. Joo, mä huudan mun vanhemmille ja uhkailen niitä. Menen suoraan niiden naama eteen ja koitan olla pelottava, mut mä en oo ikin lyönyt mun vanhempia. Okay, buddy, tosi hyvä juttu. Niinku, onks toi niinku iso saavutus? Niinku, kenenkään ei pitäisi edes tehdä niin. Sä sanot niinku, se olisi joku outo juttu, niinku kaikki hakkaisi niiden vanhempia. Ei kukaan lyö niiden vanhempia. Ei toi mikään saavutus. Ja hauskin tosi, että äijä luulee, että se on pelottava, kun se korottaa se ääntä. I'll like be like this. Mä oisin tos vaan silleen, mikä hyttynen tää linisee, mitä helvettiä, mä ottaisin, en mä tiedä, paistinpannua ja pamauttaa siis sitä päähän tai jotain. Okei, väkivalta ei oo ikin ratkaisu. Mut mä oikeesti löysin tota äijää paistinpannua. No cap. Ja musta tuntuu, että toi äijä ei oo koskaan ajatellut sitä helpointa ratkaisua. Eli sitä, että se kertoo vaan suoraan sen vanhemmille, jos sillä on huono fiilis. Ei sun tarvii uhkailla niitä tai varastaa ja valehdella ja mitä sä ikin teetkään, että sun vanhemmat huomaa, että sulla on huono fiilis. Niin kun sä voit mennä sanoa, että hei, mulla on huono fiilis. Paitsi että nyt jos ollaan ihan rehellisiä, niin musta tuntuu, että läijällä ei olisi oikeasti mitään ongelmia tai mitään huonoa fiilistä. Se vaan sanoi, että sillä on huono fiilis, että se pystyisi oikeuttaa jotenkin kaiket niinku paskan, mitä se tekee. Ja mä tiedän, se on tosi harmi, että se vanhemmat uskoo sen. So how you doing? Pretty good, how about you? I'm alright. You say they don't understand your pain. Yes, sir. Well, I want to, so tell me about it. Well, it all starts with my mom just assuming I'm doing something, and that makes me very angry. I come home smelling like pot, as I talked about. My friend does grow medically. I just hate when my mom assumes things and doesn't let me explain. Did you tell your mom that there's nothing wrong with smoking at your age, neurologically, yes. That's okay? Tää poika just puhui itsensä pussiin. Se on selittänyt sen mutsille, että siinä on mitään pahaa polttaa pilveä. Mut sit se on sanonut sen mutsille, että se ei tee sitä. Mut se on silti jäänyt kiinni siitä, että se on polttanut. Niinku valitse jompikumpi, sä et polta tai sä poltat. Niinku se ei voi olla joka toinen sekunti jompikumpi. Eihän tossa ole niinku mitään järkeä. Ja aluksi se sanoi, että se Freddy Faija kasvattaa, mut nyt se sanoi, että se Freddy kasvattaa. Niinku edelleen valitse jompikumpi. Ihan oikeesti. Ihan kun se koittais vaan niinku saada ihmisiä ärsyttyä. Mua ainakin ärsyttää. Mut mitä väliä, että mä poltan, koska mä en ainakaan lyö mun vanhempii. Ongelma ratkaistu. Yes, I have. What do you base that on? A lot of research that I've looked into, like Harvard and Yale. I know those researchers at Harvard and Yale. I know the people that have written those articles and they don't say that. So you didn't read the articles, you read somebody talking about the Well, articles. Yes, but it would come from someone that previously, someone would read it, and then they'd write it based off their own thought. Well, that's a good thing about science, is there aren't versions of science. It's factual. With an undeveloped brain, it does have adverse effect. Erodes motivation, hijacks the pleasure centers, puts you at risk for a number of other things. It's not in your best interest. Ja nyt se alkoi vielä väittelee Dr. Philin kanssa, että vaikuttaako päihteiden käyttö kehittyviin aivoihin. Ja silleen tyhmäkin tietää, että joo, kyllä se vaikuttaa. Eikä siis mitenkään silleen positiivisesti, että Si Dr. Phil on vaan silleen, että joo, kyllä mä tiedän ihmiset, ketkä on tutkinut ne on mun frendejä, okei, mä voin soittaa niille nyt. Ja täällä väittelen mun kanssa, Dr. Phil heitti vaan faktat tiskiin ja tää poika vaan servattiin, se oli siinä. Ei, mutta tästä on olemassa kakkososa, ja jos mä reagoisin samalla videosi, ei tästä videosta tulisi puolen tunnin pituinen, joten heitä tykkäys, jos sä haluat nähdä kakkososan, ja mä en tiedä minkälainen se on varmaan ehkä vähän hullumpi, tai siinä oikeasti selvitetään vähän enemmän näiden ihmisten ongelmia, ja et minkä takia tää poika on tämmönen kusipää, ja et miksi sen vanhemmat uskoo kaikki se valhe, mitä se poika syöttää. Niinku ihan oikeesti, herra jumala, jotkut perheet, mä en vaan pääse yli. Eikä mä niinku naura näillä ongelmilla, että on oikeesti tosi niinku huono juttu ja tälleen, mut miten sen mutsi usko missään vaiheessa sen pojan selityksen siitä lippiksestä? Se on mun mielestä niinku naurettavin juttu ikinä. Niinku, että jos se poika olisi ollut se mutsille silleen, että ufot toi ton lippiksen, se mutsi olisi ollut silleen, että okei, niin ne varmaan toi, älä jätä ikkuna auki seuraavalla kerralla, ne saattaa tuoda oikeesti jotain pahaa tänne, niinku mitä jengi pääs liikkuu. Mut jos tää video oli sun mielestä hyvä, heitä peukut pystyy.
pystyyn ja kommentoi ihmeessä tonne alas, että mikä sun mielipide on tästä videosta. Ja sori, jos tää video on ollut vähän jotenkin sekava, koska mä oon vähän niinku silleen väsynyt. En oikeesti tiedä, mulla ei ole varmaan edes mitään tekosyyt. Mä oon tosi sekava ihminen ja mä en pysynyt niin paljon perille, että mitä tässä videossa tapahtuu tai saadu selvää, mikä näiden ihmisten ongelma on. Joten joo, tästä videosta tuli mitä tuli. Mut pitäkää hauska päivä, muistakaa pestä käsiä ja mitä muut mä voisin sanoa. Se, joka kommentoi eka pieru, voittaa 5 miljoonaa euroa. Anyway, se oli Nova. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi. I like be like this.